Mäpä säättelen, että mä striimaan kolmannen osan. Tästäpä se sitten lähtee. Kuusi osaa näitä tulee olemaan, mutta nyt kolmas. Oho. Mä myönnän tän, mä alun spoilasin, mutta ei tässä ollut oikeastaan mitään, kun siinä streamissä se vaan oli tuo huoltoasemalla ja sitten mä jätin tän. Mut mitään muuta mä en oikeasti tiedä tästä pelistä sen enempää. Tästä eteenpäin olevista kentistä. Kato, kolikko. Tää vähän miettii. Ranskalaisia. Kontakt Olivia. Täällä on mukaan mitään muuta. Ei vissiin. Ei näy.
näyttäisi tie menevän vähän minne sattuu. Mäpä käyn vielä. Joo, mulla oli tää puhelin. Tänne vissiin. Tänne kun me tonne. Pääsee kun mä tuonne. Ei. We've been compromised. Abort and walk away now. Who? IZA. They track me. Don't know how. It's what they do. How many? One prime asset and a whole pack of up-and-comers. They've infiltrated the club searching for us. Chris, I think I killed one of them. Get out now before they spot you. No. They found us once. They'll find us again. Keep your head down. I'll take care of this. Kyllä. Minä hoidan tämän. Mut joo, eli eka kenttä oli vähän niin kuin sitä tavanomaista Hitmania. Toka kenttä on kanssa, mutta siinä saa sen murhamysteerin. Selvittää, niin se ei ole niin tavanomasta. This is like looking for a needle in a haystack. Eliminate EI Agent 47 and Olivia. I say you can't underestimate them. I say I never do, Joe. We'll find them. We're all in position. Good. Report back to me if there's anything. Don't worry. I say A agent. Mieti. Miten mä sanon? Ei vitsi. Yksi kautta jotain. Now I have this. Oho jaa. Mä en oikein usko, että sitä. Vois päästä.
tää pääse kyllä tuoltakaan. Mitenköhän tää nyt menis? Höh, tostahan pääsee. Miks mä sitä heti ajatellut? Mä oon vaan kattonut. Tuo on trespassi. Niin kuin on tääkin. Ei se mitään. Kunhan vaan joku piilopaikka. Pääseekö tää? Ei. Ei se mene siihen. Ohoja. Kamera mun piti ottaa. Koska täällä voi tehdä näin. Asti toi kulkee.
Tää on kyllä jännä kenttä. Musiikkikin sen kertoo. Mä voin vaan teilata tätä tosta noin. Saatikka tehdä sille mitään. Tää on aina tää Hitman muutenkin tälle, että vähän tutkitaan. Tonne. No niin, mä en mokasi. Se on ihan älytöntä, että mä voin niinku tehdä kaverille mitään, jos on niinku sille hiljaa, en voi tehdä mitään sille, jos tai siis tainuttaa, jos on jotain vaste. Selkä on sillä jotain vaste. Niinku tossa. Se on vähän kyseenalaista, että kyllä se pitäisi saada tainnutettua. Tuo. Oh, this is not looking good. Are you okay? Mä otan uudestaan. Esim. Äskeisen, vaikka ei olekaan se päävihu, niin sen vaatteita oikein ei pystynyt saamaan tietenkään. Tää PlayStation DualSense-ohja on tosi hyvä tähän. Niin ei vahingossakaan tätä. Painan liipasinta, kun tulee tää vastaan tää liipasin juttu tässä. Aa. No, joo, varmaan pitää senkin. Dun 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 dun.
Ups, en olekaan enää trespassi. Tuntui niin hyvältä pelata sitä toista kenttää, niin miksi en sitten jatka tänään tällä kolmannella. Täytyy sanoa, että todella erilaiset kentät nyt nämä kaikki kolme ensimmäistä. Mitäs tähän tarvis? Lockpicki, crowbar, lockpicki, crowbar. Niinpä tietysti. Try not to overdo it tonight. Joo. Onko täällä niinku jotain muutakin sitten? Ei näytä. Mulla ei ole avainta. Ei. Joo, ei ne kato. Ei ne kato. Mä oon aina halunnut saada mustikkamuffinsin tässä pelissä. Röökiä poltetaan vaan tossa tietokoneen vieressä. Vähän siistii. Noin, nyt pääsee siitäkin. Jumputi jump. Nyt pääsee tästäkin. Nyt pääsee muuten täältäkin. Paistin pannu. Onko ketään kattomassa? No siinä on yksi. Mutta ei enää. I just need a second of your time, tough guy. Whoa. Chill out, buddy. Can't run around and knock people in their ass like that. All right. Don't waste the opportunity. Jaha. We don't need our noses bloody today. Go, go. Just.
Siis olihan siellä vähän pidemmällä joku. Mitäs mä nyt tekisin tän? Jos mä ampuisin sen täältä kaukaa. Op. Eli tässä on vaikka kuinka monta, jotka voi katsoa. Joo. Tää onkin jännä. Tossa kohdassa ei ole ketään. Jos mä koitan täältä asti ampua tuon. Kun mulla on äänenvaimen, niin ei pitäisi kuulla. Äkkiä pois. Ei se mitään, vaikka body wound. Mitä? Tännekin pääsee.
just typical. Ei tästä olisi päässyt tällainen. No, sinne meni muffinsi. Mitenköhän noita... En mä tiedä. Tonne ehkä pitäis päästä jotenkin kanssa. Onko niin... No. En mene vielä. Eli tässä noin ei huomioi, mutta jos mä heidän alueellaan, niin sitten ne huomioi kyllä. Niin tuolla oli se. Yum. Hi. Whatever. Yeah, I can't let you pass. Sorry, sir. Niit on. Niin. Voi tulla tarpeeseen, tai sitten ei. Jump, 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 jumpaa, jump, jump, jump. Jump, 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 jump. Ei tänne. Hello there. Kaikki odottaa pääsevänsä vessaan. IOIin noin serverit käy vähän.
ei oikein kestä. Jump. Tämäkin on niin iso kenttä, niin oikein tiedä mihin menisi. Alas. Täälläkö niitä agentteja on pyöriössä? Ei oo kumpaakaan. Mä menen jonnekin missä mä en oo ollut, koska tässä kentässä on nyt ihan sama minne sä meet. Sä et tiedä missä ne kohteet on. Noin. Tää oli lukossa minä. Yksi on tossa. Tässä on yksi kohde löydetty, mitä minun pitäisi tehdä. Helpoin tapa olisi vaatata tuosta vaatenesta se alas. Jump. Mitä? Onks tossakin? No toi tunnistaa meikäläinen sitten. Ei toi, toi ei oo missään. Niin, tossakin on joku. Ja tuo tunnistais meikäläisen.
No, ei se sit mennytkään ihan niin kuin mä. Automaattiseivejä on niin paljon, niin... Tälleen se olisi pitänyt mennä, mä en tiedä, se nainen vissiin näki siinä. Tälleen se olisi pitänyt mennä alun perinkin. Saa jäädä siihen. Ne voi olla siinä.
pakko olla tuo alhaalla. Ei tietenkään. Jump, jump, jumputi jump, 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 jumputi jump. Onks toi vähän niinku... Ei. Jump, jump, jumputi jump, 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 jumpata jump. Toi niinku ihan ylhäällä. Näköjään. Voihan täälläkin olla joku. Kato, tech only. Eikö se menee tossa? Something's up. What is it? Look at him. He thinks it's a fucking street. Please don't. Tässä kohtaa se ampuu muutaman kerran aseella, joka oli äänivaimen, niin joo, Utsilla, jossa on äänivaimen, niin... Tietäis missä olisi vielä lisää.
Pakko oli mennä. Siinä on yksi lisää. Kysymys, missä vaiheessa mä teilaan tuon. Tässä näin kaikkea edessä. Se olisi aika paha. Tuolta. Onko täällä niinku jotain mahdollisuutta edes teilata sitä? Ei. Se on lähdössä pois, niin mä koitan teilata sen. Se tallentaa. Muuten ajattelin vaan nyt huvikseen tallenteen sen. No, automaattiseivit on tosi tosi paljon niinku. Up.
Tai sit mä voin kokeilla mitä tahansa tässä nyt. Sure, will do. Oi. Ja. Cody, don't worry. I'll find him. Ne ei ehtinyt ampua vissiin. Tuo on niinku lisää paikalle. No, noin yhdet on tuolla. Hetkinen. Noin. Nyt. Aha. Noin 5 agenttia. 5 agenttia alhaalla, niin sit tää tehtävä on siis silleen niinku siisti tehtävä, kun pitää tota kuitenkin tätä löytää näitä agentteja täältä näin, niin. Ja kun ei sanota missä ne on, niin sit se menee itsestään tutkimiseksi. No. Just sinä. Sinä tukit tämän oven. Täytyy sanoa, että hienosti ammuin kumpaakin päähän ja se toinen ei reagoinut heti siihen. Ja tässäkin on. Tai niin kuin huomasin, niin tässä on monta tapaa. Tehdä tätä tehtävää. Mä voisin vaikka noin 2 poistaa aika tosta tai. Kaikkia kannattaa miettiä. Kaikkia mahdollisuuksia, mitä vaan pystyy. Ja takaisin yläkertaan. Jumputi jump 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 jumputi jump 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 jumputi jump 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 jumputi jump.
Niin ja sitten tietysti kun pelaa näitä uudestaan läpi näitä kenttiä, niin saa eri aloituspaikkoja ja kaikkea tällaista kivaa. Hello. Rokkaan liikkeen. Niin kuin näkyy, mä menen ihan heti tonne loppuun. Niin kuin tässä näkyy, niin tässä kentässä olisi ollut vaikka mitä aluetta, niin kuin näkyy. Sitten tuolta kiertää. Ympäri. Jollain. Mutta niin kuin mä sanoin, niin mä meen vähintään sen, mitä siinä tehtävässä pyydetään. Eli tässä pyydetään ainakin tappamaan 5 agenttia. Ja sä et voi tietää sitä ennen kuin 5 tappoa on täynnä. Mä en todellakaan ala striimaamaan niitä kertoja, kun mä meen samaa kenttää eri tavalla. Tää ensimmäinen kerta aina, että miten sä hoidat tän, niin on aina toinen juttu. Mulla meni vähän jännästi, kun mä koukkasin tuolta silleen jännästi. Tää oli tällainen hieno tunnin kenttä. We're clear. You killed all of them? They got my message. Where are you? Diner. Up the main road. On my way. Ooh. Katsotaan taas. Joo. Toi. Joo. Vaikka mitä voi tehdä. En tiedä nouseeko tässä taso vitoseen. Ei todellakaan. Tai siis Location Mastery nouseeko se viidenteen taso? Sitä mä meinasin. Tietysti kentän jälkeinen animaatio. You're hurt. You should see the other guy. Never killed nobody before. What you did back there. You really are all Gray said you'd be. 47. He didn't suffer, did he? He
he made it count. Bruised, but not broken. I'm glad. It's time we start afresh, you and me. Get to the point. You and your friends pulled off the impossible. You stormed the heavens, took down the untouchables, and yet, here we are. Status quo. It just goes to show, you can't fight power, Miss Burnwood. Power never dies, it only changes hands. The best you can do is claim it. I never cared about power. Power is a tool, Miss Burnwood. It's the thing that gets you to the thing. As the next constant, you can be the agent of change. Transform the system from the inside, or be transformed by it. No risk, no reward. Yep. I'll need to think about it. No, you won't. The real question is, what will you bring to the table? Mm-hmm. Taas täältä kautta pois. Jokainen kenttä tulee striimattua erikseen. Yhden kerran läpi niin kuin striimissä, sitten sen jälkeen mä teen kaikki muut sun saavutukset itse. Ja mulla on myös tässä pelissä ensimmäisen Hitmanin Game of the Year editio kokonaan ja kakkosen tavalliset kentät, kakkosen lisäosakentät ei ole. Nelosenkin versio on asennettu VR:ää varten, mutta vitosen versiona just nämä kentät yhden kerran. Tää oli tosi hyvä. Tää oli tosi hyvä. Seuraavaksi tietysti Kiinaa, mutta katsotaanpa nytte, menkö vielä tänään vai jatkanko vasta huomenna. Mä en oo ihan varma. Mut tosiaan tässä oli kolmas osa ja se neljäs osa tulee taas, kun tulee. Joten näkemiin ja hei hei.